Maltillista, vaikuttavaa EU-politiikkaa on kuudes ja viimeinen teemani. Euroopan unionissa on vielä monenlaista valuvikaa. Liian usein se toimii monikansallisten suuryritysten, ei kansalaisen ehdoilla. Mutta ihmisten tekemät puutteet ovat myös ihmisten korjattavissa. Pitkäjänteisellä ja uutteralla työllä sekä suomalaisella sisulla. Demokratiavajeen paikkaamiseksi on jo otettu suuri askel. Euroopan parlamentin tärkein tehtävä on valvoa EU-eliittiä, ministerineuvostoa ja todellisuudesta toisinaan vieraantuvaa komissiota. Euroopan unionin alkuperäinen päämäärä oli rauhan takaaminen sodan jälkeisessä Euroopassa. Tämän varmistamiseksi yhä tärkeämmäksi on noussut halu rakentaa yhteisiä sisämarkkinoita. Talous on kuitenkin vain väline rauhan ja vakauden takaamiseksi. Rahan tekeminen ei ole itseisarvo. Meillä on paljon yhteisiä asioita ja huolia, esimerkiksi kuluttaja-asioissa ja ympäristönsuojelussa, mutta kaikkea ei pidä säädellä Brysselistä käsin. Eurooppalaista identiteettiä ei voi rakentaa ylhäältä päin. Se kasvaa meistä itsestämme, eurooppalaisesta elämäntavasta, kulttuurista, yhteisistä arvoista sekä yhteisen erikoislaatuisuuden ja sukulaisuuden ymmärtämisestä. Eurooppa on ennen kaikkea arvoyhteisö. Meidän on kasvettava yhteen kaikkien kansojen omia erityispiirteitä ja kulttuureja kunnioittain. Minun Eurooppani on yhtenäinen ja moninaisuutta suvaitseva Eurooppa.